rappuset on vaihtoehto. Terve! Tällä kertaa ollaankin sitten tutustumassa Päijänne-ajoon ja nimenomaan täällä Tuusulassa, Tuusulan erikoiskokeella tai aikaajokokeella. En tiedä mikä tää on, kun en koskaan ollut seuraamassa Päijänne-ajoa, mutta lähde sinä mukaan myöskin. Jari Harala, me ollaan täällä Päitsin nyt Tuusulan osakilpailussa, eli tämä toiseksi viimeinen osakilpailu. Miten sä kuvaisit tätä Päitsiä kaiken kaikkiaan? No, Päijänteen ympärillä on siis perinteinen vuodesta 1927 alkaen pidetty kilpailu ja on siis moottoripyörien enduro-kilpailu. Ja se on vähän samantyyppinen kuin ralli. Ajetaan autoilla, eli on niin erikoiskokeita, missä mitataan aikaa. Sitten on siirtymiä, millä siirrytään niin EK:lta toiselle. Siellä on huolto sitten siellä välissä. Ja tämä Päitsi tänä vuonna on noin 750 kilsaa pitkä. Sisältää 26 erikoiskoetta ja nyt ollaan toiseksi viimeisellä EK:lla täällä Tuusulassa Anninvaarassa armeijan alueella. Ja tästä ne ajaa sitten tuohon maaliin vielä tuohon Vantaalle. Tuo lentokentän viereen, siellä on crossirata, mihin kilpailu päättyy. Minkälaiset olosuhteet täällä on nyt? No, tänä vuonna on kyllä sillä haastava, että lumi tuli talvella niin nopeasti, että maa ei ehtinyt jäätyä ja routakansi on hyvin ohut. Ja nyt on alkanut sitten sulamaan myöskin, on ollut lämpöisiä kelejä ja yöllä plussoja ja muuta vastaavaa, niin lumi on pehmeitä ja sitten siinä kohtaa, missä lunta ei enää ole, niin myöskin maahan tulee semmoinen syvä ura. Ja siellä on aika kurasta ja paljon vettä ja ihmisiä on varmaan keskeyttänyt ihan vesilammikoihin, että pyörät haukkaa vettä tai ei pääse enää eteenpäin. Olet itse myöskin ajanut tätä niin Päitsiä kuin muutenkin tätä enduroa ja motocrossia. Minkälaista harjoittelua on tällainen vaatii? No, ajoharjoittelua tietysti paljon, varsinkin nuorempana pitää saada se rutiini ja ajotekniikka ja taito kuntoon. Mutta sitten kun aletaan kilpailemaan, niin se vaatii kyllä ihan peruskuntoharjoittelua, kestävyysharjoittelua, lajivoimaa pitää harjoittaa, tasapainoaistia monet harjoittaa erikseen. Ja sitten tietysti siinä ohjelmassa pitää kaikki ruokailut ja uni ja juominen olla kunnossa niin kisan aikana myöskin. Tämä on pitkä kisa itse asiassa, niin kuin sanoit tuossa, niin mitkä tässä ratkaisevat? Tietysti tämän lajin vanha nimi ennen enduro oli luotettavuusajo. Eli tietysti se, että pyörä on kunnossa, että se kestää tämän 2 päivää 750 kilometriä niin kuin pääosin maastossa, niin se on tietysti yksi tekijä, että kuski ei loukkaannut ja pyörä pysyy ehjänä. Ja sitten tietysti näin pitkässä kisassa niin just tämä syöminen ja nukkuminen ja juominen ratkaisee myöskin, että on kuivia varusteita vaihtaa välillä päälle, kun kastuu. Mutta jos kaikki nämä taustatekijät on kunnossa, niin sitten toki se nopeus, se ajotaito ja rohkeus ja nopeus, niin sillä se tulosti tulee sitten niin sekunneissa. Sä olet täällä niin kuin tämän osakilpailun, sanotaanko, ratamestari? Joo, mä oon tämän erikoiskokeen vastaava tässä juuri. Joo, niin miten kuvaisit tätä rataa täällä? No, tämä on tosiaan armeijan alueella ja tässä ajetaan, tämä on aika kova pohjainen onneksi. Pikkasen jouduttiin nyt lyhentämään tänä vuonna, tässä on tämä lähtöniitto on veden alla. Ja sitten tuossa on lopussa kynnöspeltoa, mikä muuttui ihan liejuksi. Se suli kokonaan, niin sinne ei voitu mennä. Että tämä 500 metriä lyheni tässä niin kuin eilen. Mutta muuten on kova pohjasta. Täällä on Tuusulan kunnan ylläpitämä hiihtolatu, mihin on saatu lupa nyt ajaa viikkoa ennen tätä kisaa niin kuin jälki. Sitten täällä menee näitä ampumaradan valleja ja maastokuormautoreittejä ja sun muita, niin tämä on aika tykätty pätkä. Ja mä oon koettanut tehdä tästä semmoisen jouheesti ajettavan, ettei mitään kovin teknistä pierten piiperrystä, vaan tämä on semmoinen mukava tokovika pätkä tähän niin kuin 2 päivän urakkaan. Minkälaisen voittajan sä veikkaisit tämän päivän kisaa tai koko kisaa? No, Emil Pohjola on nyt johti eilisen jälkeen niin melkein 4 minuuttia kakkosena olevaa. Ja mitä nyt aamulla kerkesi vähän tuloksia aamupäivällä katsoa tässä lomassa, niin sama tahti jatkuu. En ole nyt parin tuntia ehtinyt katsoa enää nettituloksia, että mistä mennään, mutta jos ei mitään hämminkiä tapahdu, niin varmaan Emil Pohjola voittaa tänä vuonna. Täällä erikoiskokeilla sitten niin otetaan aikaa 160 sekunnin tarkkuudella ja nämä EK-ajat lasketaan yhteen. Ja kuka niistä sitten vähiten viettää aikaa, eli on nopea sitten yhteen lasketulla kokonaistuloksella, niin hän sitten voittaa kilpailun tai pärjää sitten omassa luokassaan. Eli maastoa on paljon, on toki esiytymiäkin sitten Päijänteessä mukana, että asiakkaalla tämä kilpailu lähtee. Sieltä paras jokin Kuhmoinen, Jämsä. Ja siitä poikkeamaitteen sitten Erven toiselle puolelle ja sieltä takas Asikkalaan myöksi ja sitten sunnuntaina Vierumaan kautta Lahteen ja Mäntsälä tähän Järvenpäähän ja maalin tuolla Vantaalla lentokentän vieressä crossiradalla.
niin sinne se kisa päättyy sitten, siellä on viimeinen erikoisku. Mikä siinä on sitten haastavinta tässä? No päijänteen ympäristö tietysti, kun se on niin pitkä kilpailu, niin se, että saa pyörän pidettyä ehjänä ja että ei ole energiat lopu. Syöminen ja juominen on tosi tärkeää, että oikeanlainen varustus ja pystyy vaihtamaan kuivia vaatteita. Niin 13 tuntia kun viettää märissä vaatteessa ja pikkupakkasessa ja tuulessa, niin se saattaa tavallaan se suoritus myöskin siihen kilpistyä. Ja minkälaisia nämä pyörät on? No pääosa ajaa ihan kilpapyörillä, siis kaupasta ostettavilla Enduro-kilpapyörillä, mitkä on rekisteröity ja ne on ihan tieliikennekelpoisia. Kelpoisia ja kaksi tahtipyöriä edelleen paljon, nelitahtipyöriä on jonkin verran tullut. Saa nähdä, miten ensimmäinen sähköpyörä tulee Päijänteelle, mutta tässä on niin pitkiä taipaleita ja paljon huonettavaa, että se on vähän hankala ehkä vielä formaatti. Tämäkin on paljon sähköpyörille. Olet itse myöskin tämmöisen päitsin ajanut, niin minkälainen kokemus se on niin kuin henkilökohtaisesti? No kyllä se raskas on, siinä on paljon organisointia, pitää saada huoltoautot ja muut mukaan. Ja kova treeni se vaatii ja pyörä pitää olla kunnossa. Ja monesti kisan jälkeen, vähän sama kuin maratonin juoksussakin, niin vannoitte ikinä enää. Sitten kun on pari yötä nukkunut, niin rupeaa kyllä valmistautumaan seuraavaan kisaan. Että on tämä semmoinen miehuuskoe kyllä. Tämä Päijänteen ympäriä, joita sen kun selvii läpi, varsinkin tämmöisissä kelissä, niin on kova suoritus, jos se kyllä palkitsee sitten ja kohottaa rintakarvoja. Tässä on vielä monia eri luokkia ymmärtääkseni. Minkälaisia luokkia tässä oli? No A- ja B-luokat on ne, mistä on kaikkein niin menestyneimmät kuskit. Eli A-luokka on se ylin SM-luokka. Ja sinne noustaan niin B-luokan ja C-luokan kautta. C-luokka on aloittelijoille. Sitten on ikäsarjoja myöskin niin 40-kymppisille, 50-kymppisille, 60-kymppisille, nykyään myöskin 70-kymppisille veteraaneille. Sitten olemassa naisten luokka ja kuntoluokka. Ja Päijänteen ympärissä myöskin tämmöinen pariajo, että voi tavallaan niin kuin ajaa vaikka isä ja poika tai kaksi kaverusta ja saa auttaa toisiaan ja yhteinen aika tulee. Että mitä se nyt tekee, sitten varmaan 8-9 mitä luokkaa sitä tuleekaan. Eli lähdetään katsomaan, miten tämä kisa estenee. Juuri näin. Tällaisia kuvia saatiin täältä Päijänajosta. Kiva, kun olit mukana ja jos tykkäät näistä videoista, niin ei muuta kuin taas kommenttia tuohon. Ja laita myöskin aiheita siitä, minkälaisia videoita, liikunta-aiheisia videoita haluaisit nähdä. Ensi kerralla on jälleen varmaan, uskallan sanoa myöskin, aivan erilaiset videot. Nähdään taas. Morjens!